All Nighter. Mulla on kaksi lumenen nestemäistä bronzeria. Kausi oikeastaan yksi makewear. Siis mä en osaa sanoa, koska mulla on niin monta makewearita, että mä käytän niitä niinku sillä vuorotellen, joten ei, niinku, musta tuntuu, ne ei lopu ikinä. Joo, sit mulla on tämmönen Wet n Wild Contour Stick, mitä en oo muuten käyttänyt ihan vitsin pitkään aikaan. Mä en oo itse asiassa ikin tehnyt sillä kontouria niinku tänne. Mut mä oon tehnyt niinku nenäkontouria joskus. Niin siihen mä oon käyttänyt tätä. Ja sitten tässä toisella puolella on niinku highlight. En tiedä tästä livestä. Sitten poskipunana mulla on tää Goshin ja sitten lumenen. Tää Natural Glow. Mä näytin tässä alussa jo mun primerit, mä en jaksa näyttää niitä enää uudestaan. Mut joo, siinä oli mun vielä nestemäiset tuotteet. Mun pitäisi ostaa lisää näistä laatikoita, että mä saisin vielä laitettua mun kaikki huulituotteet ja sitten kulmatuotteet noihin. Koska nyt ne on vaan sekaisin tuolla, niin mä en pysty näyttämään niitä. Okei, no mä voin yrittää näyttää mun huulikiltoja, mutta kun mulla on niin paljon, että ne on niinku vaan täällä, tiettekö te, sekasin täällä laatikossa. Mut mä vähän silleen voin vähän yrittää. Okei, aloitetaan ihan mun lempparista. Siis tää... Oh my god, tää on vuotanut tänne. Joo, tämä. Itse asiassa mulla on vielä lisää. Joo, eli siis sitten tässä on Akon... Mä en oo itse asiassa siis avannut tätä toista vielä. Nääkin mä sain PR-lahjana joskus. Mut niin... Tää oli ihan sikakivi, mitä mä silloin kokeilin. Mä oon unohtanut nää. Mulla on niin paljon tuotteita. Ja sit kun mä käytän niinku koko ajan tätä. Mut joo. Nää. Siis... Tää tuoksuu niin hyvälle. Mut tää on siis Gloss ja Shimmer. Gloss ja Color. Niinku hoitavia huulituotteita. Sitten mulla on tää normaalin lip oil. Sitten mulla on Essencen tämmönen, mikä niinku turvottaa huulia. Siis mä en edes tiedä, mitä mulla on täällä. Tämmönen Buxom. Tätä mä muistan, mulla oli tätä mun rippijuhlis. Sitten mulla on Dermosilin niin tämmönen huuliväri. Oh my god. Mä en käytä näitä oikeastaan, koska mä käytän koko ajan vaan tätä. Mut siis mulla tuli just mieleen, että... No joo, ei mullakaan oo täällä muita. Mulla on tämmönen. Siis mä en edes tiedä, onks mä ikinä edes käyttänyt tätä. Mä oon joskus ostanut, en tiedä mikä päähänpistus on ostaa tän värinen, koska en ikin käytä tän värisiä niinku huulituotteita. Jos mä käytän joko läpinäkyviä tai sit niin pinkkejä. Mut joo, joku semmonen. Sit mulla on, siis tää oli aika kiva. Mä en yleensä tykkää punaisista huulista, mutta tää oli mä sain tän Glow Stationilta. Ja siis tää oli jotenkin niin semmonen... En mä tiedä, tää oli mun mielestä tosi kiva. Sitten mulla on täällä Dermasilin lipstick. Mä en oikein tykkää käyttää huulipunia. Mä käytän mieluummin kiiltoi. Mä en edes tiedä mikä tää on. Rehellisesti en oo varmaan ikin käyttänyt. Mulla on Diorista 007 sävy. Sitten tää oli ihan mun lemppari yhdessä vaiheessa. Tää on kyllä ihan nyt loppu. Mä heitän kyllä tää roskiin. Kyllä mä toi Essencen. Sitten täällä on vielä tämmönen Dermosilin lip gloss. En oo ikin käyttänyt. Tämä sain joulukalenterista.
Ja sitten täällä on vielä yksi tämmönen nude huulipuna. Tämänkin mä joskus ostin, en tiedä oikein miksi, koska en ole ikinä käyttänyt mitään nudeja. Mut semmonen. Miksi teitä kiinnostaa paljonko mä painan tai silleen? Mun mielestä, tai en mä tiedä, voi olla, että mä oon väärässä, mutta mun mielestä ei ole sopivaa kysyä niinku silleen, paljon sä painat. Tai en mä tiedä. Mun mielestä se on ehkä vähän silleen rude. En tiedä. En siis ottanut mitenkään pahalla, mutta tää on ihan kiva itse asiassa tää huulituote. Voiko näyttää ripsarit? Joo. Mä ostin tänään just uuden ripsarin. Tätä mä kokeilen varmaan huomisessa Get Ready With Meissa. Tää on tämmönen Surreal joku Maybelline waterproof. Pitää olla waterproof, koska muuten mun taivutus ei pysy. Tää. Sitten mulla on tää lumenen. Ja Maybelline. Ai niin, ja sit mulla on itse asiassa vielä tää. Hei, mä unohdin näyttää mun yhden poskipunan. Mulla on tää miniversio tästä. Benefitin. En mä tiedä, mun mielestä, tai mä en ainakaan halua niinku vastata tommoseen kysymykseen, koska mun mielestä se ei oo niinku. Mä tiedä. Niin mulla on tää ripsari vielä, tää Benefitin ripsari. Joo. Hei, täällä on 500 katsojaa, vähäks cool. Mitä meikkejä esittelet? Siis mä esittelin just mun kaikki meikit niinku. Robin on business colleges. Mulla on oltu kohta 7 kuukautta yhdessä. Lumenen ripsari on hyvä mun mielestä. Siis mä joskus halusin nenäkoron, mutta musta tuntuu mä en nyt halua. Ehkä semmonen pieni timantti olisi kyllä kiva tuohon. Mutta en mä tiedä, miksi oli märskynpileissä. Se kutsuttiin sinne. Joo, Robin on alkuus. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää. Mitä sulle? Okei, mä voin näyttää mun hajuvedet. Siis mä näytin mun highlighterin. Mulla on tasan yksi highlighteri. Mä näytin sen tasia. Mut mä näytän mun hajuvedet. Pieni hetki. Kiitos lahjasta. Okei, eli tää korkokenkä vaaleanpunainen tuoksu 6/5. Käytän tosi paljon. Sitten tää on ihan lopussa, mutta tää Basic Valentino, mulla on tästä tää toinenkin versio ja tää on niinku ollut mun lemppari joku viimeiset 3 vuotta ja ei mitään huonoa sanottavaa. Body Mist. Tää on Sol de Janeiron. Mun mielestä tää tuoksuu paremmalle iholla kuin niinku tästä purkista. Mutta tää on hyvä. Tulee ehkä vähän semmonen kesäinen vibe. Mutta. Joo, tykkään. En oo hirveästi nyt enää käyttänyt, koska mulla on ollut tää. Ja tästä mä tykkään ehkä vielä enemmän. Ja tämä ostin suoraan tässä isossa koossa, koska mulla oli Kiksiin lahjakortti, niin 50 €, ja tämä maksoi 40 €. Niin mä sain tän sillä lahjakortille. Ja tää oli mun mielestä tosi hyvä. Ja tää on semmonen niinku, tää ei oo niin semmonen niinku voimakas, koska tää on niinku Body Mist. Niin tää on mun mielestä sen takia kiva. Se on semmonen, musta tuntuu, että on semmonen clean girl tuoksu. Sitten tätä en käytä melkein koskaan. Hyvä tuoksu, mutta ei pysy iholla, joten tämän takia vähän pitää ostaa kalliimpia hajuvesiä, jotta ne pysyy kauemmin. Ainakin mun kokemuksen perusteella se on tolleen.
Voi olla jotain halpoja hajuisia, mitkä pysyy myös, mutta mulle ei ole ainakaan tää pysynyt. Tää on muuten ihan hyvän tuoksunen, et ei mitään vikaa siinä. Sitten mulla on tää Yösälä. Mä sain tän mun pikkusiskon parhaalta kaverilta synttärilahjaksi viime vuonna. Tää on tosi hyvä. Tää on lopussa kanssa. Ostaisin, ei mä tehdä silleen, ostaisinko mä uudestaan, mut joo. Tässä on sit vielä tää Versace Red Jeans. En oo käyttänyt pitkään aikaa. Tuoksuu siis, tiedättekö te kun te haistatte hajuvettä ja teillä tulee niinku silleen mieleen ne ajat, milloin te olette käyttänyt sitä. Tässä hajuvedessä mulla on silleen, koska mä niinku muistan milloin mä oon käyttänyt tätä. Ja en käytä oikein enää, joten ei oo silleen. Mut joo, en ostais uudestaan. Ostaisin todellakin uudestaan tämän. Ihan best. Tän. Kyllä mä ostaisin tän ehkä uudestaan, mut sit taas tätä ehkä en. Koska näistä kuitenkin parempi on mun mielestä tää. Sitten tän kyllä ostaisin uudestaan. Tänkin kyllä. Ei ole ehkä semmonen, että mun on pakko ostaa tää uusiksi, mutta kyllä mä voisin ostaa tän uudestaan. Ja sit tätä en ostais. No kun mä en osaa siis, kun mä yritin kertoa miltä nää tuoksuu, tai sillä mä oon yrittänyt. Mut kun mä en osaa silleen kuvailla niinku miltä joku tuoksuu. Mä en pysty siihen, mä en tiedä miksi. En mä tiedä, onko mulla tästä 30 vai 50, varmaan 50. Ehkä. En mä tiedä, ei tässä lue. Eiku 50, joo. Mä yritän vastaa. Mä laitan nyt nää tonne takas, niin mä en vastaa hetkeä. Kun nää on täällä mun hyllyllä, niin mun pitää vähän liikkua. Okei, nyt mä vielä vastailen hetken teidän kommentteihin ja sitten mä lopetan tämän liven, koska mä en jaksa enää kauan tehdä.